Moi! Nyt ollaan vissiin aika korkealla taas kerran, kun näkyy ensimmäistä kertaa jopa vettäkin tuolla noin. Kappeli. Siinä on kappeli. Tää on vähän vajaa 1000 vuotta vanha mesta. Todellakin täällähän on tässä osassa Saksaa on hyvin paljon katolisia ja ristejä näkyy aika paljon. Mutta tämmöiseltä siis näyttää täällä. Tää on hyvä silleen, että näkee noi kaikki kyläpahaset tai noi dorfit tästä. Tuolla suunnassa on todellakin Tübingen. Ja tuolla suunnassa Rottenburg. Ja tuolla on Rottenburg. Ja tuolla on Kibingen. Jossa siis itse asun. Ja tuolla on täysin aurinkopaneelitettu rakennus. Ja tämmöiset näkymät täällä. Nyt pakko sanoa se, että Suomessa on kauniimpaa, ainakin erilaista. Itse tykkään Suomesta vähän enemmän. Hey Diego, was willst du nach finnische Leute sagen? Oh ja, das ist ein bisschen mehr warm. Das ist. Ja, hier ist mehr warm. Siinäpä kuulitte brasilialaisen mietteitä. Joo, ei mulla muuta tämmöset tunnelmat täällä ja kaikkea hyvää sinne Suomeen teille. Moi!